Tää ei näytä hyvältä. Ennen kuin mä lähden tonne kikkailemaan, niin mä menen kyllä katsoa, mihin tää toinen, kun tää haarat on kahteen suuntaan, niin mihin tää toinen vie. Mulla on jotenkin semmonen kutina, että tää on umpikuja ja tää voisi olla jotain kivaa. Joo, no se on umpikuja, mutta siellä ei ollut mitään kivaa. Tuttu, sydän rupeaa hakkaamaan. Äkkiä takas valoon pois täältä tunnelista. Mutta on hyvä, että tää on tää tunneli tästä näin. Tänne mä varmaan pääsen mörköjä karkuun. Joo. Voi vittu. Joo, mie sinä nyt hemmettiin siitä. Voisi tiellä. Mitä siellä on? Storage. Vittu, sieltä tulee mörkö. Ei saatana, en mä halua tonne mennä. Hui vittu, kun säikä. Mikä toi ääni on? Vittu, mun sydän hakkaa. Cellaria 3. Ei. Hui vittu. Ai, pulssi hakkaa taas ihan saatanasti. Ai, ei oo kivaa, Ui, perse. Multa loppu öljy. Paljon 4 jäljellä. Ai paska. Joo, mitä tuolla? Storage. Joo, kumpikaan suunta ei nyt vaikuta hyvältä. Ei vittu, miksi tää on näin vitun? Is he safe? Well, it's for his own good. What? Eiks toi oo se paroni? Okei, siellä on vähän valoa. Soon we'll be ready. Let there be enough time. Joo, moro. Morjes. What? Second of August, 1839. I have arrived at the village of Altstadt. It's a haven in the midst of a vast forest and the last stop before my final destination, Castle Brennenburg. It's late in the evening and the outrider, who has been with the coach since Bremen, advised me to wait until morning before I venture further. I've arranged for a bed at Der Müller, the village's only inn, and am now waiting for the sun to rise. I try to sleep, but as I close my eyes, I see the men who fell victim in London. My fear and shame forces me to witness the same scenes over and over. They are dead because of me. Okay. Sehän kuulosti kivalta. Siellä ei ole mitään.
vittu. Tulikohan sieltä käytävää pitkin. Saatana. What? Joo, se hyökkäs se toisen oven kiinni. Oi perse. Se ajotti sen vastapäisen oven. Se mörkö kyllä jatkaa pitkään tätä kipittämistä. Okei. Se taisi mennä. Joo, se vastapäinen ovi on paskana. Oi vittu, hyvä että mennyt sinne. Helvetin hyvä. Jos tänne olisi mennyt, niin olisikohan se löytänyt, jos olisi ollut jossain täällä. Vittu, mä olisin ollut kyllä ihan paskat housussa, jos olisi tullut tänne samaan huoneeseen. Hei, mitä? Hökkäs mut pois tästä. No, eikö me voitais mennä kaikki muualle kuin näihin sellimestoihin. Mitäs siellä? Okei, storage on siellä. Gate is locked and the padlock is in excellent condition. Oi. Oi. No. Ihanaa, täällä on. Picked up a glass jar. No, sit on ihan turhia. Lasipurkki. Siihen mun varmaan pitää varmaan taas jotain syövyttävää ainetta, että pääsen nyt tosta ovesta, mikä tuolla oli, niin läpi. Itku. Vittu. Joo, moro. Voi saatana. Näin pitkätään täällä nurkassa sitten. Vittu, nyt mörkö alkaa tulla kyllä vähän liian usein.
miksei jo. Joo, kyllä se taas mennä. Hei. No. Mä en halua lähteä tätä parasta. Mä jään tänne varastoon asumaan. Tää on nyt mun uusi koti. Täällä on varmasti viljaa tai jotain näissä säkeissä. Mä voin tehdä leipiä tai jotain. Asustan täällä. Siinä on mulle istumapaikka. Kiistun siinä ja nukun ton kirstun sisällä piilossa sitten siellä. Perse, en mä halua tonne mennä. No. Rohkea rotansyö.